Osmo Haaviston luento Jeesuksen toinen tulemus, kasetti 9. Säkkipukuiset todistajat ja poikalapsi. Luemme Ilmestyskirja 11 jakeista 3 alkaen. Ja minä annan kahdelle todistajalleni toimeksi säkkipukuihin puettuina profetoida 1260 päivän ajan. Nämä ovat ne 2 öljypuuta ja ne 2 lampun jalkaa, jotka seisovat maan Herran edessä. Jos joku tahtoo heitä vahingoittaa, lähtee tuli heidän suustaan ja kuluttaa heidän vihollisensa. Jos joku tahtoo heitä vahingoittaa, on hän saava surmansa sillä tavalla. Heillä on oleva valta sulkea taivas niin, ettei sadetta tule heidän profetoimisensa päivinä, ja heillä on valta muuttaa vedet vereksi ja lyödä maata kaikkinaisilla vitsauksella niin usein kuin tahtovat. Ja kun he ovat lopettaneet todistamisensa, on peto, se, joka nousee syvyydestä, käyvä sota heitä vastaan ja voittava heidät ja tappava heidät. Ja heidän ruumiinsa viruvat sen suuren kaupungin kadulla, jota hengellisesti puhuen kutsutaan Sodomaksi ja Egyptiksi, ja jossa myös heidän herransa ristiin naulittiin. Ja ihmiset eri kansoista ja sukukunnista ja kielistä ja kansanheimoista näkevät heidän ruumiinsa 3,5 päivää, eivätkä salli, että heidän ruumiinsa pannaan hautaan. Ja ne, jotka maan päällä asuvat, iloitsevat heidän kohtalostaan ja riemoitsevat ja lähettävät lahjoja toisilleen, sillä nämä 2 profeettaa olivat vaivanneet niitä, jotka maan päällä asuvat. Niiden 3,5 päivän kuluttua meni heihin Jumalasta elämän henki, ja he nousivat jaloilleen, ja suuri pelko valtasi ne, jotka näkivät heidät. Ja he kuulivat suuren äänen taivaasta sanovan heille, nouskaa tänne. Niin he nousivat taivaaseen pilvessä, ja heidän vihollisensa näkivät heidät. 12. luku sen alusta. Ja näkyi suuri merkki taivaassa, vaimo vaatetettu auringolla ja kuu hänen jalkojensa alla ja hänen päässään seppeleenä 12 tähteä. Hän oli raskaana ja huusi synnytyskivuissaan, ja hänen oli vaikea synnyttää. Ja näkyi toinen merkki taivaassa, ja katso suuri tulipunainen lohikärme, jolla oli 7 päätä ja 10 sarvea, ja sen päissä 7 kruunua. Ja sen pyrstö pyyhkäsi pois 3/3 taivaan tähtiä ja heitti ne maan päälle, ja lohikärme seisoi synnyttämäisillä olevan vaimon edessä nielläkseen hänen lapsensa, kun hän sen synnyttäisi. Ja hän synnytti poikalapsen, joka on kaitseva kaikkia pakanakansoja rautaisella valtikalla, ja hänen lapsensa temmattiin Jumalan tykö ja hänen valtaistuimensa tykö. Ja vaimo pakeni erämaahan, jossa hänellä oli Jumalan valmistava paikka, että häntä elätettäisiin siellä 1260 päivää. Ja syttyi sota taivassa, Mikael ja hänen enkelinsä sotivat lohikärmettä vastaan, ja lohikärme ja hänen enkelinsä sotivat, mutta eivät voineet voittaa, sillä eikä heillä enää ollut sijaa taivaassa. Ja suuri lohikärme, se vanha kärme, jota perkeleksi ja saatanaksi kutsutaan koko maanpiirin villitsijä, heitettiin maan päälle, ja hänen enkelinsä heitettiin hänen kanssansa. Ja minä kuulin suuren äänen taivaassa sanovan, nyt on tullut pelastus ja voima ja meidän Jumalamme valtakunta ja hänen voideltunsa valta, sillä meidän veljemme syyttäjä, joka yöt ja päivät syytti heitä meidän Jumalamme edessä, on heitetty ulos. Ja he ovat voittaneet hänet karitsan veren kautta ja todistuksen sanan kautta, eivätkä ole henkeänsä rakastaneet, vaan olleet alttiit kuolemaan asti. Sen tähden riemuitkaa taivaat ja te, jotka niissä asutte, voi maata ja merta, sillä perkele on astunut alas teidän luoksenne pitäen suurta vihaa, koska hän tietää, että hänellä on vähän aikaa. Ja kun lohikärme näki olevansa heitetty maan päälle, ajoi hän takasta vaimoa, joka oli poikalapsen synnyttänyt. Mutta vaimolle annettiin sen suuren kotkan 2 siipeää, hänen lentääksensä erämaahan sille paikalleen, jossa häntä elätetään aika ja 2 aikaa ja puoli aikaa poissa käärmeen näkyvistä. Ja käärme syöksi kidastansa vaimon jälkeen vettä niin kuin virran saadakseen hänet virran vietäväksi. Mutta maa auttoi vaimoa. Maa avasi suunsa ja nieli virran, jonka lohikärme oli syössyt kidastansa. Ja lohikärme vihastui vaimon ja lähti käymään sotaan muita hänen jälkeläisiänsä vastaan, jotka pitävät Jumalan käskyt ja joilla on Jeesuksen todistus.
Ensiksi katselemme näitä säkkipukuisia todistajia, ketä ne olivat. On ollut tällainenkin teoria, että ne olisi Eenok ja Elia, että nämä vanhassa testamentissa olivat henkilöt, jotka eivät koskaan kuolleet. Ja Raamattu on sanonut, että ihmisellä on määrätty heidän on kuoleminen ja sen jälkeen tulee tuomio. Ja heidän tarvitsisi tulla sitten niin sanottu 7 vuoden viha-aikana maan päälle kuolemaan. Mutta jos Jumala on parin henkilön kautta tehnyt poikkeuksen ottaakseen heidät suoraan taivaaseen, se on hänen asiansa, enkä missään näin Raamatussa sitä, että he tulisivat takaisin. Malakia 4. luku 5. jae sanoo näin. Katso, minä lähetän teille profeetta Eliaan ennen kuin tulee Herran päivä, se suuri ja peljättävä. Tästä jakeestahan on kehitetty muun muassa sellainen branhamilainen harhaoppi myöskin, ja voi olla, että tuokin käsitys, että Elia tulisi takaisin viha-aikana, voi olla, että sitä on tuettu tällä lauseella. Mutta nyt tulkitsemme Raamattua Raamatulla, mitä Malakian kirjasta sitten Jeesus sanoi Matteus 17, 10 ja 13. Miksi sitten kirjanoppineet sanovat, että Eliaan pitää tulla ensin? Jeesus vastasi ja sanoi, Elias tosin tulee ensin ja asettaa kaikki kohdalleen. Mutta minä sanon teille, että Elias on jo tullut, mutta he eivät tunteneet häntä, vaan tekivät hänelle mitä tahtoivat. Samoin myös ihmisen poika saa kärsiä heiltä. Muussa yhteydessä Raamatussa viitataan, että tämä Elia tuleva on Johannes Kastaja. No niin, ei siitä sen enempää. Nyt ajatellaan nämä säkkipukuiset todistajat olivat pukeneet säkkipukuun. Säkkipukuhan kuvaa katumusta, nöyryyttä ja sitä, että on mahdollisesti jouduttu toisten tahoilta halveksittavaksi. Ja nyt on ollut sellainen kansa, tai sanoisin 2 kansaa, jotka on ollut nöyryytettyjä, vuosituhansia halveksittuja. Ja nämä ovat juutalainen, luonnollinen juutalainen kansa, sitten myös hengellinen Israel, Jumalan seurakunta. Ja on suoranainen ihme, että keskiaikaisissa vainoissa nämä molemmat ovat toista 1000 vuotta säilyneet olemassa. Tämä on suoranainen ihme, kun historiaa tutkitaan ja luetaan, että mitä molemmatkin saivat kokea, Jumalan pyhät ja mitä juutalaiset saavat kokea. Jos nyt ajatellaan sitten, että Jumala olisi vain kiinnostunut aikakaudesta ilmestyskirjassa, jolloin Jumalan seurakunta ei olisi enää maan päällä, vai jostain 3,5 tai 7 vuoden ajan vainoista, niin tämä kyllä tuntuu, että Jumala ei oikein olisi reaalinen ja käsittäisi sitten asian kokonaisuutta. Eikö ilmestyskirjassa olisi sitten mitään puhetta juutalaisen kansan ja Jumalan seurakunnan pyhien kärsimyksistä Paavin kirkon ja muhammettilaisuuden puristuksissa yli 1000 vuoden aikana? Tämä on suoranainen ihme, että juutalaisetkin säilyivät, eivät luopuneet juutalaisuudestaan, eivät sulautuneet muihin kansoihin. Samoin pyhien säilyminen on ihme. Ja nyt kun ilmestyskirjaa tutkitaan, niin siellä tuleekin aina esille tämä pyhien ja perkeleen taistelu. Nyt vuosituhannen alussa oli sellaista kuin ristiretkiä. Nämä ristiretket alkoivat 1095 ja näitä suoritettiin pyhän maahan eli Palestiinaan. Euroopan hallitsijat kokosivat sotajoukkoja ja Palestiina yritettiin valloittaa sitten niin sanotuilta harhaoppisilta muhammettilaisilta, että sinne voitaisiin sitten taas tehdä pyhinvaellusmatkoja. Ja sitten noin 90 vuoden ajan varsinaisesti ristiretkeläiset onnistuivat pitää Palestiinaa hallussaan, tai ainakin osa Palestiinasta hallustaan. Ja tämä aika oli erittäin katkera aika juutalaisille.
jos juutalaisia tavoitettiin Palestiinassa, ne tapettiin tai ne joutuivat pakenemaan ristiretkeläisten hallituksen aikana. He eivät päässeet asumaan Jerusalemissa, he olivat voineet asua siellä mohammettilaisten hallitessa ja Euroopasta tehneet toivioretkiä itkemään itkumuurille toiviomatkoja, mutta ristiretkeläisten aikana tämä ei ollut juutalaisille mahdollista. Tämä oli erittäin vaikea aika siinä mielessä juutalaisille. Englannissa oli kuningas nimeltään Richard Leijona Mieli. Olen lukenut jotain Englannin kuninkaita esittelevää esitystä, niin siinä sanottiin, että hänellä oli kuin sydän kuin leijonalla, mutta tuo sydän olisi pitänyt enemmän olla kotimaassa. Näin englantilaiset arvostelijat sanovat, hän oli melkein koko kuninkuutensa ajan seikkailumatkoilla ulkomailla. Ja hänen kruunajaisjuhlissaan, oliko se 1100-luvun, ehkä 1195 tai siinä tienoilla, niin pantiin Englannissa toimeen suuri juutalaisten vaino, niitä tapettiin, heidän talojaan Lontoossa poltettiin. Ja 1189 juutalaiset sitten karkoitettiin lopullisesti Englannista. Ja kun ristiretkille lähdettiin, niin silloin sanottiinkin, että kostetaan Kristuksen murhaajille. Ja kun ristiretkeläislaumat, niitä saattoi olla kymmenien tuhansien, satojen tuhansien melkein sotajoukkoja, jotka menivät usean kertaa yli Euroopan pyhän maahan, niin matkalla, kun tavoitettiin juutalaisia, elleivät ne kääntyneet kristityiksi ja ottaneet kastetta, heidät tapettiin. Ja useimmiten ne eivät kääntyneet kristillisyyteen, vaan mieluummin kuolivat. Ja tämä sama murha-aalto sitten jatkui siellä Palestiinassa sen mukaan, kun ristiretkeläiset saivat maata haltuunsa. Ja nyt on huomattavaa, että nämä ristiretket oli tällainen roomalaiskatolisen kirkon kiihotus. Ja täytyy sanoa, että läpi vuosituhansien katolinen kirkko on suhtautunut juutalaisiin kielteisesti ja vihamielisesti. He eivät ole olleet tukemassa Israelin itsenäistymistä eikä hyväksymässä, eikä Israelin valtion olemassaoloa. Ja tähän on syynä se, että katolinen oppi katsoo, että he ovat Jumalan silmissä nyt Israel. Ja mitä luonnollista Israelia ei sitten Raamatun mukaan ole eikä tarvitse olla. Katolinen kirkko on heidän mielestään Jumalan valtakunta maan päällä. Professori Saarisalo sanoi kerran luennossaan näin, että kun katoliset lukevat Raamattua, tai siis heidän johtajansa, jos siellä on luvattu siunauksia juutalaisille, niin he tulkitsevat, että nämä siunaukset tarkoittavat katolista kirkkoa, mutta jos siellä on kirouksia, niin sitten he tulkitsevat näin, että nämä kiroukset tarkoittavat nyt luonnollista Israelia juutalaisia. Tällä kertaahan tosin on niin, että Paavi muuttaa ääntään ja puhuu aina sorrettujen puolesta monessa asiassa, mutta muistamme, että ilmestyskirjan 13. luvussa ja 11 sanotaan, että sillä toisella pedolla sillä on karitsan sarvet. Niin, että vaikka Rooman karitsa mitä puhuu, niin ei oteta kovin vakavasti sitä. Mutta nyt näiden vainojen aikana, kun Palestiinan valtasivat ristiretkeläisjoukot, niin luonnollinen pakopaikka juutalaisilla oli silloin, että ne lähtivät painumaan sinne Jordanin taakse ja niihin maihin ja sinne Palestiinan osaan, mitä ristiretkeläiset eivät olleet vielä saaneet haltuunsa. Nyt luemme Jesajan kirjan 16. luvusta jae 4. Salli minun karkoitettujeni asua tykönäsi. Ole Moabille suojana hävittäjää vastaan, sillä sortialle tulee loppu, hävitys lakkaa ja polkia on maasta poissa. Tämä nyt varsinaisesti jakeen alkuosaamista on kysymys. Sitten Danielin kirjassa 11. luku ja 41 sanotaan näin. Hän hyökkää myös ihanaan maahan ja monta kaatuu,
mutta hänen kädestänsä pelastuvat nämä Edom ja Moab ja ammonilaisten pääosa. Mehän muistamme, että Moab ja Edom ja Ammon, kaikkihan ne asuivat siellä kuolleen meren takana Palestiinan tai Israelin valtion nykyisen itäpuolella. Nämä, jotka uskovat tulevaan antikristukseen ja tulevaan 7-vuotisvihan aikaan, niin he usein tulkitsevat tätä, että tapahtuisi näin, että kun antikristulliset joukot vainoavat Israelia, niin juutalaiset joutuvat jättämään maansa ja Jerusalemin, ja heillä on sitten turva siellä Moabin maassa, että sinne he pakenevat. Ja sitten he palaavat sieltä ennen vihanajan loppua taas takaisin. Ilmeisesti Hosean kirja 9, jakeet 14-22 viittaa myös tällaiseen tapahtumaan. No niin, tämä on hyvä teoria, mutta jos tämä sovelletaan 7 vuoden vihan aikaan, 3,5 vuoden aikaan, niin tässä on eräitä vaikeuksia. Ensiksikin sanoisin, että Jumalako unohtuisi tai toistaisin kansansa kärsimykset juutalaisen kansan vuosituhansien aikana. Eikä siitä olisi kirjoitettu sitten Raamatussa tai ilmestyskirjassa. Sitten toinen asia. Joskus olen kuullut sellaisen selityksen, että niin sanottu 7 vuoden viha-aikana maailma evankelioidaan loppuun. Evankeliuminen, ettei sitä Morsius-seurakuntaa aikana suoritetakaan loppuun, vaan sitten vasta. Ja nämä on aika mahdottomia juttuja, että mitä ei ole tehty lähes 2000 vuodessa evankelioidun maailmaa, niin sitten kun on raamattu pois, pyhä henki pois heidän mielestään maan päältä, niin sitten maailman juutalaiset evankelioisivat. No, toisethan taas näkevät, että se suoritetaan loppuun 1000-vuotisen valtakunnan aikana. No silloin ilmeisesti on jonkunlaista evankeliumista olemassa. Mutta nyt Hesekielen 38. ja 9. luku puhuu siitä, että antikristulliset joukot aikojen lopulla hyökkäävät Israelia ja Jerusalemia vastaan. Myöskin Sakarian kirjassa 14. luku jakeissa 3 ja 5 sanotaan näin. Ja Herra on lähtevä liikkeelle ja sotiva näitä pakanoita vastaan niin kuin sotimispäivänänsä taistelun päivänä. Ja ne jalkansa seisovat sinä päivänä Öljymäellä, joka on Jerusalemista itä kohti, ja Öljymäki halkea kahtia idästä länteen hyvin suureksi laaksoksi. Ja näin edelleen. Ja Hesekielen kirjassa 38. luku ja 16 sanotaan, sinä hyökkäät minun kansani Israelin kimppuun kuin pilvi peittääksesi maan. Päivien lopulla on tämä tapahtuva, ja minä annan sinun karata maahani, että pakana kansat tulisivat tuntemaan minut, kun minä osoitan pyhyyteni sinussa Gog, heidän silmänsä edessä. No niin, tässä on tämä antikristillisten voimien hyökkäys sitten Jumalan kansan kimppuun. Ennen kuin menemme tähän hyökkäykseen, niin katselemme hetken juutalaisten historiaa, kun juutalaiset ovat eläneet lähes 2000 vuotta niin sanotussa hajannuksessa, tai oikeastaan jo kauemminkin. Ja muutamissa maissa heillä oli aikoja, jolloin heillä oli aika korkea kulttuuri ja siedettävät olot, mutta yleensä kristityissä maissa heillä oli erittäin vaikeaa. Espanja karkoitti juutalaiset 1300- ja 1400-luvulla ja suuri osa heistä meni Turkkiin ja Turkin sitten keisari tai kuningas otti heitä mielellään vastaan. Hän halusi luoda nykyaikaista tai sen aikaista uutta armeijaa ja sanoi, että onpa se kun länsimaat karkoittavat hyvät tykkien valajat heille. Eräs tietosanakirja sanoo näin, lainaan sanasta sanaan, turkkilaisten alueella juutalaisten ei tarvinnut kärsiä minkäänlaista sortoa. Tämä tietosanakirjan lausunto ei aivan pidä paikkaansa, sillä muhammettilaisten kirja Koran jo sanoo, että juutalainen ei saa ratsastaa kamelilla, ettei sen pää olisi muhammettilaista ylempänä. Ja esimerkiksi kun juutalaiset viime vuosisadalla alkoivat palata Palestiinaan ja yrittivät panna maanviljelystä toimeksi, niin he olivat suurissa vaikeuksissa, kun
muhammettilaiset varastivat heidän viljansa, satonsa, eikä siihen hallitusvalta paljon puuttunut millään tavalla. Että sitä ei voi sanoa, että heidän ei tarvinnut kärsiä minkäänlaista sortoa, mutta heidän olonsa oli muhammettilaisissa maissa usein melko siedettävää. Sitten suuri kulttuurin keskus jo ennen Kristusta ja sen jälkeen oli Babylonia, eli Mesopotamia. Toinen kulttuurin keskus oli Espanja, etenkin keskiajalla sen eteläosat. Nämä osat olivat muhammettilaisten hallussa. Tähän aikaan Eurooppa oli sivistyksellisesti erittäin pimeä katolisen kirkon kahleissa ja näytti, että oli pimenevä, mutta se, että Eurooppa myöhemmin sai sivistyksen valoa, on suuri ansio, että tuo itämainen sivistys säilyi ja kehittyi suuresti Espanjassa. Se oli niin kuin tuollainen sivistyksen kehto. Siellä harrastettiin itämaisia tieteitä, antiikin tiedettä, tähtitiedettä, runoutta, kirjallisuutta, kaikenlainen filosofia, lääketiede. Ja hyvin paljon nämä tiedemiehet nimenomaan olivat juutalaisia. Renesanssi tarkoittaa, että Euroopassa ruvettiin niin kuin uudelleen henkiin herättämään antiikin tieteitä ja kulttuuria. Italiassa tämä alkoi 1300-1400-luvulla, mutta Espanjassa jo 900-luvulla. 1100-luvun loppupuolella Espanjassa vaikutti eräs maailman juutalaisen historian kuuluisimpia runoilijoita, filosofeja Moses Maimonides, siis 1100-luvun lopulla muun muassa. Mainitsen tämän. Sitten juutalaisia oli siellä korkeissa valtion viroissa aina 1300-luvun loppupuolelle. Eteläosat Espanjaa, niin sanottu Toledo, siirtyi tosin kristityille 1085, mutta sitten vielä tässä kristityssä osassakin heillä oli pitkän aikaa aika siedettävät olot, kunnes 1300-luvulla heitä ruvettiin vainoamaan ja vaatimaan heidän täytyy kääntyä kristillisyyteen. Ja vähän myöhemmin sitten noita kristillisyyteen kääntyneitä alettiin nimittää sijoiksi, ja nuo sijat sitten karkoitettiin Espanjasta. Kaikkien juutalaisten tuli poistua Espanjasta 1400-luvun lopulla, ja kuten sanoin, Turkin keisari sitten otti ilomielin näitä sivistyneitä ihmisiä vastaan kehittämään hänen valtakuntaansa. Luemme ilmestyskirja 11 ja 3, ja minä annan 2 todistajalleni toimeksi säkkipukuihin puettuina profeetoida 1260 päivän ajan. Kuten aikaisemmin mainitsin, niin tämä tarkoittaa 1260 vuotta. Se on pitkä aika, kun nämä säkkipukuiset todistajat siellä profeetoivat ja todistivat. Ilmestyskirja 12 ja 14 sanotaan näin. Mutta vaimolle annettiin sen suuren kotkan 2 siipeä, hänen lentääkseen erämaahan sille paikalleen, jossa häntä elätetään aika ja 2 aikaa ja puoli aikaa poissa käärmeen näkyvistä. Ja tämä aika, 2 aikaa, puoli aikaa, tämähän tarkoittaa 1260 vuotta, sillä jakeessa 6han sanotaan samassa luvussa, että häntä elätettäisiin siellä 1260 päivää. Nyt sitten ajatellaan Paavin kirkon juuri tätä aikaa. Tämähän oli juuri se Paavin kirkon mahtava hallitusaika. Niin Paavin mielestä niin sanotut kerettiläiset tuli hävittää. Niitä ei saanut hänen valtakunnassaan olla. Ja koska Rooman kirkko oli Jumalan valtakunta ja Israel, Raamatun mukainen Israelin, juutalaisiahan ei tarvittu. Ja tämä oli jonkunlainen sitten suuri ihme, että Jumalan pyhät säilyivät ja juutalaiset säilyivät olemassa. Ja tämä juuri kuvaa, kun tätä Paavin kirkon vainoa tässä 12 luvussa, kun tämä vaimo synnytti tämän poikalapsen.
Ensiksi voin mainita, että tämä poikalapsihan ei ole mikään muu kuin Jeesus Kristus. Olen joskus aikaisemmalla kasetilla maininnut, että ilmestyskirjassa on joskus tällainen pieni palautus menneeseen asiaan, että saadaan asian kokonaisuus esille, että katsellaan kuin historiaa. Ja tässä on kysymyksessä ensiksi Jeesuksen syntymä, tämä vaimo synnytti. Ja lohikäärme jo oli siinä vaanimassa. Toinen jae kertoo, että hän oli raskaana, huusi synnytyskivossa ja hän oli vaikea synnyttää. Niin 4. jakeessa sanotaan, lohikärme seisoi syntymäisillä olevan vaimon edessä, synnyttämäisillä olevan vaimon edessä nielläksi hänen lapsensa, kun hän sen synnyttäisi. Me muistamme, että kun Jeesus syntyi, niin heti paikalla sitten Herodes tahtoi tappaa. Siinä oli jo saatana valmiina jo tuhoamaan Jumalan suunnitelma heti paikalla. Mutta sitten poikalapsi pian otettiin taivaaseen, niin kuin tiedämme, mitä Jeesukselle tapahtui, ja vaimo sitten tämä synnyttäjä joutui pakenemaan erämaahan. Kuka on tämä vaimo? Tässä on ilmeisesti päällekkäin 2 kuvaa. Tämän poikalapsen synnyttäjä on itse asiassa Israel. Ja sitten tämän evankeliumin ylläpitäjä, sen jälkeen on hengellinen Israel. Säkkipukuiset todistajat, nämä ei ole mitkään muut kuin ne ovat nämä 2 mahdottomuutta, joita ei olisi saanut olla maan päällä, kerettiläisiä, siis Jumalan pyhiä ja juutalaisia. Ne olivat juutalaiset ja ne oli Jumalan seurakunta, eli hengellinen Israel. Ja tässä vaimon kuvassa voi olla kysymys molemmistakin, sekä maallisesta että hengellisestä Israelista. Ja tämä pakeni sitten erämaahan, jossa sitä elätettiin 1260 päivää, eli 1260 vuotta. Ja nyt olen tuonut esille tätä juutalaisten historiaa, että yleensähän muhammettilaiset asuivat erämaassa. Ajatellaan nyt Arabiaa, Moabia, Ammoniaa ja jopa Mesopotamiaa, niin nämähän olivat jo erämaata. Ja tässä on tietysti, puhutaan luonnollisesta erämaasta, mutta myöskin hengellinen kuvaus tässä erämaassa, että sekä Jumalan seurakunnan että juutalaisten elämä kesti ajan yli 1000 vuotta. Ja vielä uudella ajalla tämä oli todellista erämaa-elämää. Mutta siellä erämaassa, osittain muhammettilaisten suojeluksessa, siellä heillä oli turvapaikka piilossa antikristuksen tuon paavin näkyvistä. Jos ei olisi ollut muhammettilaista maailmaa, niin miten juutalaiset olisivat säilyneet? Niin tämä 12. luvun loppupuoli sitten kertoo, että lohikärme syöksi kirastansa vaimon jälkeen vettä, niin kuin virran saadakseen virran vietäväksi, mutta maa auttoi vaimoa, maa avasi suunsa ja nieli virran. Voi olla, että tämä käärmeen pistämä virta tarkoittaa vainojen lisäksi myöhemmin syntynyttä kehitysoppia, liberaaliteologiaa ja kaikkia tällaista, millä sieluvihollinen tahtoi hävittää Jumalan kansan tietoisuuden Raamatusta. Ja sitten sanotaan, että maa auttoi vaimoa. Maahan usein kuvaa näissä järjestäytynyttä yhteiskuntaa, että tässä saattaa olla nyt kuvaus siitä, että alkoi jo uudella ajalla sitten tulla järjestäytynyttä yhteiskuntaa ja valoa, joka myöskin oli sitten suojelemassa niin juutalaisia kuin Jumalan kansaa. Palauttaisin vielä mieliin tästä, kun tämä vaimo synnytti tämän poikalapsen, ja tuo käärme oli heti siellä synnyttämäisillään vaimon edessä, nielläksi hänen lapsensa, niin muistamme, että Herodes tahtoi heti surmata syntyneen lapsen. Että tässä on viittaus näihin tapahtumiin. Mutta sitten olisi mielenkiintoista katsoa tämä sota taivaassa, ilmestyskirja 12, jakeista 7, jakeeseen 9.
ja syttyi sota taivaassa. Mikael ja hänen enkelinsä sotivat lohikäärmettä vastaan ja niin edelleen. Mitä tämä tarkoittaa? Luemme Efesolaiskirjeestä. Tässä on suuri hengellinen opetus 1. luvusta, jakeesta 20 alkaen, kun Kristus oli kärsinyt ristillä, saanut voiton kuolemasta, synnistä, pahoista hengistä, uhri kuolemansa kautta, niin Raamattu kertoo näin. Ja hän herätti hänet kuolleista ja asetti hänet oikealle puolellensa taivaassa, korkeammalle kaikkea hallitusta ja valtaa ja voimaa ja herrautta ja jokaista nimeä, mikä mainitaan ei ainoastaan tässä maailman ajassa, vaan myös tulevassa. Ja kaikki hän on asettanut hänen jalkansa alle ja antanut hänet kaiken pääksi seurakunnalle. Vielä ottaisin Kolossalaiskirjeestä 2 jakeet 14 ja 15. Ja pyyhki pois sen kirjoituksen säädöksinen, joka oli meitä vastaan ja oli meidän vastustajamme. Sen hän otti meidän tieltämme pois ja naulitsi ristiin. Hän riisui aseet hallituksilta ja valloilta ja asetti heidät julkisen häpeän alaisiksi. Hän sai heistä hänen kauttaan voiton riemun. Kun Kristus oli kuollut ylös noussut, hänet korkealle korotettiin. Kaikkien valtojen, voimien yläpuolelle. Nyt palautan mieleen ilmestyskirja 12, jakeet 12 ja siitä jakeeseen 14. Sen tähden riemuitkaa taivaat ja te, jotka niissä asutte. Voi maata ja merta, sillä perkele on astunut alas teidän luoksenne pitäen suurta vihaa, koska hän tietää, että hänellä on vähän aikaa. Ja kun lohikärme näki olevansa heitetty maan päälle, ajoi hän takaisin vaimoa, joka oli poikalapsen synnyttänyt. Mutta vaimolle annettiin sen suuren kotkan 2 siipeä hänen lentääkseen erämaahan sille paikalleen, jossa häntä elätetään aika ja 2 aikaa ja puoli aikaa poissa käärmeen näkyvistä. Huomaatte muuten tämän kuvakielen, tämä on selvää kuvakieltä, että suuren kotkan 2 siipeä. Ja nyt kaseteissani avattu aarrearkku yhteys auttajaan ja niin edelleen tällaisissa uskon kaseteissani ja uskon alkeiskaseteissani tuon esille sitä, että kuinka Jumalan silmissä on voitto saatu synnistä, voitto sairaudesta, voitto pahoista hengistä. Meillä on voitto sen kautta näistä kaikista valloista, että me näemme tämän Kristuksen voiton ja hengessä elämme siellä taivaallisissa. Ja nyt kun tämä sota syttyi taivaassa, Mikael ja hänen enkelinsä sotivat ja siellä sitten lohikärme paiskattiin maan päälle ja sanotaan, että voi maata ja merta. Niin nyt on nähtävää, että Jumalan silmissä voitto on saatu. Mutta täällä maan päällä on tämä taistelu, ja me toteutamme tätä voittoa, minkä Kristus on voittanut täällä alhaalla sen mukaan, kun me näemme tämän voiton tuolla ylhäällä henkivalloissa, mikä Kristuksen kuoleman taivaaseen korotuksen kautta on tapahtunut. No tässä voi nyt vielä tulla kysymys, että no kuinka se nyt vielä taivaassa sen jälkeen, kun Kristus oli kuollut, kuinka siellä nyt saatana oli ja hänet pois heitettiin. Jobin kirjan 1. luvussa kerrotaan, kun Jumalan pojat tuli Jumala eteen, niin sinne myöskin tuli saatanaa. No ei se saatana tullut sinne asti Jumalan valtaistuimen luokse asti näissä kummassakaan tapauksessa, mutta täällä hengen maailmoissa ei välimatkat ole tällaiset materiaaliset välimatkat niin kuin me näemme, että ei se sieluvihollinen siellä Jumalan valtaistuimen luona siinä asemassa ja läheisyydessä ole, kun muuten nämä Jumalan pojat, vaan jossain tuolla ilmavalloissa, kun ei Kristus vielä ollut voittoa saanut, niin oli meidän ja taivaan välillä synti, oli kuolemaa, siellä oli pahat henget, mutta Kristuksen uhrikuolemassa ne murskattiin. Ja nyt on vain kysymys sitten, että täällä maan päällä me näemme tämän voiton ja otamme tämän voittajan aseman, mikä meille on hankittu. Vielä palaan tuohon juutalaisten maanpakolaisuusaikaan ja heidän elämänsä muhammettilaisessa maassa, esimerkiksi Mesopotamiassa, nykyisessä Irakissa.
vielä muhammettilaisten hallinta-aikana noin 400 vuotta. Heillä oli hyvin siedettävät olot ja erittäin korkea kulttuuri. Talmud, juutalaisten suuri pyhä kirja, tai paremminkin kirjasto, synnytettiin Jerusalemissa, kutsutaan Jerusalemin Talmudiksi, mutta myöskin Babyloniassa sitten luotiin toinen Talmud. Tämä vaan kuvaa siitä, että kuinka korkea sivistystaso ja minkälainen vapaus juutalaisilla saattoi olla pitkät ajat täällä erämaassa poissa käärmeen näkyvistä. Rooman karitsa, Rooman antikristus, sen kynnet ei koskaan ylettyneet tuonne noin kauas kuin Babylonia asti. Ja siellä tätä vaimoa elätettiin sitten kaksi aikaa ja puoli aikaa, tai jos näin sanoisin, että nämä säkkipukuiset todistajat, niin ne todistivat. Heitä ei olisi pitänyt olla olemassakaan paavin ajatustavan mukaan, mutta kuitenkin he olivat olemassa. Hyvin kiusallinen piikki katolisen kirkon lihassa, että oli Jumalan pyhiä kerettiläisiä ja oli Jumalan kansaa, juutalaisia, joita ei millään saatu eliminoitua pois. Vielä palaan tuohon tietosanakirjan lausuntoon, että Turkin valtakunnassa ei ollut sortoa. Kyllä muhammettilaisissa maissa ainakin toisissa oli ajoittain sortoakin, esimerkiksi Medinassa, kun Muhammed pääsi valtaan 620-luvulla, niin hän sieltä likvidoi tai karkoitti jo juutalaiset pois, vaikka hänen oma Koraninsa tosi opetti vähän toisella tavalla sietämään juutalaisia. Muistamme, että muhammedilainen ajan jakso, tai siis kalenteri, alkaa vuodesta 622, ja sitten 1844 Turkki joutui länsivaltojen painostuksesta myöntämään, että Palestiinassa saa harjoittaa kristillistä uskontoa, tällaisen suvaitsevuussopimuksen joutuu tekemään. Ja tämä aikaväli oli se 1260 vuotta. Tai sitten paavi sai täyden vallan vuonna 610 ja 1870 Italian sotajoukot puristivat paavin sitten sinne Vatikaaniin. Tämä väli oli 1260 vuotta, juuri tämä aika, kaksi aikaa, puoli aikaa, eli 1260 päivää. Mitä nämä säkkipukuiset todistajat todistivat tai kiusasivat Antikristusta? Hänen joukkoja olivat heille kiusan kappaleina. Tai tämä vaimo, mikä oli erämaassa elätettävänä. No sitten tässä tulee vielä ilmestyskirja, joka on kuvakieltä. Siellä tulee aika vaikeita kohtia vastaan, että kuinka nämä todistajat kuolivat. Hehän kuolivat ja olivat 3,5 päivää kuolleina, ei tai sallittu haudattavan, ja sitten ne nousivat taivaaseen. No, tässä onkin melkoinen pähkinä purtavaksi. Muistamme nyt, että tämä 3,5 päivää, niin tämähän on aika, kaksi aikaa, puoli aikaa, eli 1260 vuotta. No ajatellaan nyt Paavin kirkon oppia tänä aikana. Eihän kerettiläisiä olisi pitänyt olla olemassakaan. Paavihan oli ainoastaan yksi kirkko, koko maailma, koko valtakunta yhtenä kirkkona. Kuninkaan valta on kuin kuun valo. Paavin valta on kuin auringon valo, näin julisti mahtavin paavi Innocentius 1200-luvun tienoilla. Ja kuitenkin oli olemassa kerettiläiset, juutalaiset. Ja paavin mukaan ei olisi tullut olla olemassa, ei juutalaisia, ei kerettiläisiä. Muuta kuin paavin kirkko on Jumalan valtakunta maan päällä, se on hengellinen Israel, ja mitään muuta ei ole olemassa. Niin siinä mielessä voimme nähdä, että heidän käsityksen mukaan juutalaisuus ja muu kristillisyys, elävä kristillisyys oli kuollut. Se oli koko tämän ajan, yli 1000 vuoden ajan.
Ja siksi Raamattu kuvaa, että nämä todistajat kuolivat. Olivat 3,5 päivää, eli 1260 vuotta kuolleena. Ja sitten kaikkien ihmeeksi kuului taivaasta ääni, että nouskaa tänne. Niin ne nousivat taivaaseen pilvessä, heidän vihollisensa näkivät heidät. En usko, että tässä on kysymys seurakunnan ylösotto, vaan sitten muodostui Israelin valtakunta. Englannin suuri sotapäällikkö, kenraali Montgomery, jolle Saksan natsien joukot 1945 antautuivat, joka johti siellä Ranskassa länsirintamaa, kun syntyi Israelin itsenäisyysvapaussota, niin tällainen kuuluisa sota-asiantuntija, ehkä maailman kuuluisin, sanoi, että Israel on kestävä vain muutaman viikon arabien puristuksessa. Ja Montgomerya pidettiin henkilökohtaisesti kristittynä, Raamattua tuntevana, miehenä etevänä sotapäällikkönä, mutta hänkin antoi tällaisen lausunnon. No miten sitten paavi saattoi ajatella? Muistan Lontoossa, kun asuin ja opiskelin, miten vihamielisesti vielä 60-luvun lopulla roomalaiskatoliset opettajat suhtautuivat Israelin valtakuntaan. Koulussa joka aamu 6 päivän sodan aikana oppilaalla, opettajalla, katolisella opettajalla oli sanomalehti pöydällä. Opettaja niin voiton riemussa, että nyt voitetaan. Eräs suomalainen kansakouluopettaja luokassamme yhtyi tähän samaan. Se oli maanantai-aamu, niin minä sanon vai tiistai-aamu, että ei siinä näin käy, että nyt voitetaan, että arabit voittavat, vaan Israel on voittava tämän. Ja ennen lauantaina ne ovat jo Suezilla Israelin joukot. Olhan ne jo aikaisemminkin mainitsin. Suomalainen opettaja sanoi, joo, se oli se Faarukin huono armeija, mutta nyt siellä on varustettu armeija. Minä erehdyin siinä, että sanon lauantaina. Juutalaiset olivat Suezin partalla samalla viikolla jo torstaina. Opettaja melkein vihossaan sitten viskasi, katolinen opettaja, sanomalehden pois, mutta tosin myöhemmin pyysi rukoilemaan sitten minua puolestaan joissa asioissa. Tämän vain kerron tässä, minkälainen heidän asenteensa on ollut. Ja tämä ilmestyskirjan paikka kuvaa vain sitä ihmettä katolisen kirkon silmissä, maailman silmissä, että sittenkin tämä todistajat, jotka on pidetty kuolleina yli 1000 vuoden ajan, nytkö ne ilmestyvät, nousevat taivaaseen. Kerettiläiset, joita on hävitetty 2,000 vuotta. Sittenkinkö ne luovat seurakuntia, tekevät lähetystyötä ympäri maailman. Miten tämä kaikki voi olla mahdollista? No niin, tästä sitten on ollut seurauksena, että paavikin on joutunut viime vuosikymmeninä vähän muuttamaan ääntään. Rooman karitsia nyt se puhuu hyvin mairittelevalla äänellä sorrettujen puolesta, köyhien puolesta. Se ei puhu enää inkvisition puolesta ja sitten puhuu harhautuneista lampaista. Ei enää meitä kutsu kerettiläiseksi, vaan me olemme nyt sitten harhautuneita lampaita. Viittaisin vähän toisten ilmestyskirjan tutkijoiden lausuntoihin. On sellainen amerikkalainen Raamatun selittäjä kuin Finis Dake, sitten suomalainen helluntaisaarnaaja Vilho Hartonen, samoin saarnaaja Mauri Viiksten. Ne ovat tutkineet näitä asioita. Viiksten sanoo, että Välimeri on erikoisesti Antikristuksen meri, että Antikristuksen valta varsinaisesti on Välimeren tuntumassa. Ja nyt sanoisin, että kaikkia näiden 3 ja hyvin monen muunkin ilmestyskirjan selittäjän lausunnoissa on hyvin paljon asiaa ja hyvin paljon oppimista. Mutta yksi vain vaikeus, että nämä aikamäärittelyt, että kun ne on viety tuonne tulevaisuuteen ja puristettu 3,5 vuoden aikaan tai 7 vuoden aikaan, niin tässä mennään sitten vähän vikaan. Mutta esimerkiksi Dake sanoo kommenteissa.
puheissaan, Finis Deike, että antikristus, sitten kun hän tulee, hän uskoo tulevaan antikristukseen, niin tulee, että hän on ollut ja mennyt, ja maan päällä on miljoonia ihmisiä, jotka eivät ole koskaan tienneetkään antikristuksen olemassaolosta mitään. Ja sitten Deik sanoi siihen tapaan, että kuinka 7 vuoden aikana tai 3,5 vuoden aikana, kun antikristus luo oman uskontonsa, uskonnollisen järjestelmän, kuinka se kykenisi sen saamaan tiedoksi maailman kaikille kansoille, kun 1900 vuoden aikana kristityt eivät ole kyenneet tekemään tiettäväksi Kristuksen nimeä kaikille maailman kansoille. Ja Finis Deik ehdottomasti rajoittaa antikristuksen valta-alueeksi Välimeren tienoilla olevat, Keski-Euroopassa olevat 10 valtiota Rooman valtakunnasta jakaantuneet. Ja amerikkalaisena hän erikoisesti puolustaa, että antikristus ei tule koskaan hallitsemaan Amerikkaa, eikä muita maita. Ja sitten hän muistuttaa asioista, että sanotaan Nebukadnessarista, että kaikki kansat, kielet ja annettu hänen valtaansa maan päällä, mutta Nebukadnessar se enempää kuin Medo-Persia tai Kreikan Aleksanteri Suuri, kukaan näistä ei hallinnut koko maailmaa. Ja vaikka nyt ilmestyskirjassa esimerkiksi 13. luvussa jakeessa 7 sanotaan antikristuksesta, sen valtaa annettiin kaikki sukukunnat, kansat ja kielet ja kansan heimot, niin tämä ei tarkoita Deikin mielestä muuta kuin tämän 10 valtion alueella olevia kansoja. Vaikka tässä sanotaan näin, koska myöskin Nebukadnessarista sanottiin, että hän hallitsee kaikkia kansoja, mutta se on vain niitä siellä olevia tunnettuja kansoja. Nyt vielä Deik sitten perustelee väitteitään näin. Hänellä on hyvin paljon näitä väitteitä ja melko perusteellisia. Esimerkiksi ilmestyskirja 13 ja 15 sanotaan, sille annettiin valta antaa pedonkuvalle henki, että pedonkuva puhuisikin ja saisi aikaan, että ketkä vain eivät kumartaneet pedonkuvaa, ne tapettaisiin. Ja 14. luku jakeesta 9 jakeeseen 12. Ja heitä seurasi vielä 3. enkeli ja sanoi suurella äänellä, jos joku kumartaa petoa ja sen kuva ja ottaa sen merkin otsaansa ja käteensä, niin hänkin on juova Jumalan vihan viiniä, joka sekoittamattomana on kaadettu hänen vihansa maljaan. Ja häntä pitää tulella ja tulikivällä vaivattamaan pyhien enkelien edessä ja karitsan edessä. Ja heidän vaivansa savu on nouseva aina ja iankaikkisesti, eikä heillä ole lepoa päivällä eikä yöllä heillä, jotka petoa ja sen kuvaa kumartavat, eikä kenelläkään, joka ottaa sen nimen merkin. Tässä on pyhien kärsivällisyys niiden, jotka pitävät Jumalan käskyt ja Jeesuksen uskon. Nyt Deik sanoo, että näillä Raamatun paikoilla asiaa selitetään näin, että antikristus, kun hallitsee koko maailmaa, niin kaikki, jotka eivät kumarra petoa ja sen kuvaa, niin kaikki ne tapetaan. Että on olemassa toisilla tällainen tulkinta, ja Deik kritikoi tätä. Ja sitten toiselta puolelle, kun Kristus ilmestyy ennen 1000-vuotista vaivan aikaa, niin kaikki, jotka sitten ovat antautuneet pedon palvelukseen, ne heitetään helvettiin. Niin Deik kysyy sitten, että no mistäs jää ihmisiä sitten 1000-vuotiseen valtakuntaan? Ihmiset, jotka eivät ole kumartaneet petoa palvelleet, ne on tapettu. Ja antikristuksen hallinnassa on koko maailma, niin kuin ne uskovat, jotka uskovat 7-vuotisteoriaan yleensä. Ja sitten Kristus tulee, niin hän taas tuhoaa kaikki, jotka ovat antautuneet antikristuksen palvelukseen. Niin nyt kyllä tämä on aivan järkevä johdonmukainen kysymys sitten, että ketkä hallitsevat 1000-vuotista tai ketkä asuvat 1000-vuotisessa valtakunnassa, joita me sitten Jumalan seurakuntana hallitsemme siellä. Mutta tämä kaikki ristiriita johtuu siitä, että tämä 7-vuotisteoria, tämä rakentuu väärille periaatteille,
väärään raamatun tulkintaan, niin kuin olen sanonut. Ja nämä antikristilliset vainot ja asiat, nämä on sovitettava sinne keskiaikaan. Ja siinä Deik oli oikeassa, että antikristus ei hallinnut koskaan hallitse Amerikkaa eikä suurinta osaa maailmaa. Ja Wicksten sanoi aika hyvin, että antikristuksen meri on Välimeri ja siellä sen valtakunta tai sen keskus tulee varsinaisesti olemaan. Kertauksen vuoksi nyt voin siis toistaa pääasiat tästä, että nämä kaksi säkkipukuihin pukeutunutta todistajaa, säkkipuvut kuvaa nöyryyttä, maailman taholta tulevaa halveksumista ja niin edelleen. Ja nämä ovat luonnollinen Israel ja hengellinen Israel, jotka ovat piikkinä katolisen kirkon antikristillisen järjestelmän lihassa tämän 1260 vuotta varsinaisesti. Tämä kuva vaimosta, joka synnyttää poika lapsen, on kuva Israelista. Ilmeisesti tässä on palasia molemmistakin luonnollisesta Israelista, että Jeesus Kristus syntyi luonnollisen Israelin kautta. Ja sitten me saimme evankeliumin ja sitten myöskin hengellisestä Israelista, joka on säilyttänyt ja eteenpäin vienyt tätä evankeliumia. Vaimo, joka synnytti hänen poikalapsensa, tulee hallitsemaan rautaisella valtikalla kaitsemaan pakana kansoja. Hän ei voi olla kukaan muun kuin Jeesus Kristus. Eikö kahta Jeesuksen Kristuksen syntymää ollut? Mutta hänet temmattiin pian taivaaseen. Vaimo sitten pakeni erämaahan ja siellä häntä elätettiin 1260 päivää. Tämä pimeän keskiajan, pimeän uuden ajan alussa siellä Jumalan kanssa taisteli, oli poissa käärmeen näkyvistä. Ja muistutan sitten vielä mieliin, että tämä Jesaja 16. luvussa mainittu pakopaikka Moabilla, niin kuin toiset uskovat, että tämä on vihan aikana juutalaisilla pakopaikka siellä, niin se vain kuvaa tätä, missä juutalaisuus säilyi silloin, kun kristityssä maailmassa antikristilliset voimat vainosivat juutalaisia. Ja nyt tahtoisin vielä sanoa tästä, että kun on sovitettu tämä 7-vuotisteoriaan, niin kuin toiset sovittaa, että jopa juutalaiset evankelioisivat 7-vuotisvihan aikana maailman, niin että tällaisena 7 vuoden aikajaksona tai 3,5 vuoden aikajaksona ensiksi juutalaiset olisivat siellä liitossa antikristuksen kanssa omassa maassa. Niinhän ne uskovat. Ja sitten antikristus rikkoo tämän liiton. Ja sitten tulee semmoinen vaihe siinä 3,5 vuoden aikana, että he pakenisivat Moabin ja olisivat siellä sitten turvana. Mutta kun Kristus astuu Öljymäelle, niin kuin luin jo sieltä Sakarian kirjasta, niin juutalaiset eivät ole suinkaan valloittamassa pyhää maata eikä Jerusalemia, vaan ne ovat puolustamassa. No nyt tällaiset teoriat ovat aika lailla ristiriidassa, siis kerran Israel olisi paennut Moabiin, sitten se olisi kerran jo valloittanut takaisin pyhän maan ja Jerusalemin ja antikristus uudestaan hyökännyt. Näin lyhyen aikaan on sijoitettu ehdottomasti liian paljon asioita. Mutta kun ymmärrämme tämän sillä lailla, että 1100-200-luvulla ristiretkeläisten vainojen aikana juutalaiset pakenivat Moabiin, Ammoniin, Babyloniaan, arabimaailmaan ja olivat turvassa eri puolilla muhammettilaista maailmaa läpi pimeän keskiajana uuden ajan alussa, kun heitä lännessä vainottiin. Ja sitten nyt viime vuosisadalla, tällä vuosisadalla ovat palanneet takaisin Israeliin. Eikö tämä tunnu selvältä ja johdonmukaiselta ajatukselta,
ja he ovat nyt siellä. Ja kun sitten Antikristus hyökkää aikojen lopulla ennen 1000-vuotista valtakuntaa, niin juutalaiset ovat omassa maassaan ja ovat puolustamassa maataan. Ja tämä Moabin suuntautunut pakoaika, tämä on jo aikoja sitten mennyt ohi.